Suomessa on noin 1,5 miljoonaa vapaa-ajan kalastajaa. Luotomatkailu on lisääntynyt viime vuosina voimakkaasti ja meillä on tuo kansallispuisto ihan tuossa vieressä. Mahdollisuudet ulkoilla on hyvät. Lisäksi meillä on tosi paljon hyviä kalavesiä tässä ympärillä. Ongelmana on se, että me ei ymmärretä, mitä meillä täällä on. Mutta monet noista kalavesistä on ihan kansainvälisesti kiinnostavia. Pääkohteena meillä tässä kalastajille olisi Ounasjoki ja sen harjukset, jotka on vetovoimaisia. Ja sitten tuossa on Muoniojoki tunnin ajomatkan päässä. Tämä on harvinainen kohde siinä mielessä, että meillä on lyhyen ajomatkan päässä kaksi suurta jokea ja mielenkiintoisia kaloja kalastettavan. Ounasjoki on loistava kohde pintaperhokalastukseen. Se on matala ja selkeä vetinen. Ja jos kalastus pienemmällä joella kiinnostaa, Ounasjoen sivujoet antaa hyvän mahdollisuuden. Lisäksi tässä on ihan nimekkäitä järviä, muun muassa tuo Akenuksen Pyhäjärvi ja Pallasjärvi. Kalapaikat on helposti saavutettavissa ja meillä on rakennettu tänne valtava määrä matkailuinfraa, joten lisärakentamista kalastuksen vuoksi ei tarvita. On vain otettava kesäksi tuo kaikki infra käyttöön. Majoituskapasiteetin lisäksi meillä on tosi paljon palveluita, jotka on suurimmaksi osaksi kesällä käyttämättä. Se, että meillä on nämä kalastuskohteet helposti saavutettavissa, mutta ne on myös tosi erämaisia, joka on iso juttu tuolla ulkomailla. Se ei ole ihan itsestäänselvyys. Kalapaikat ei ole ruuhkaisia ja me hengitämme täällä maailman puhtainta ilmaa, joka on ihan tieteellisesti tutkittu. Kun kalastusmatkailua suunnitella, sehän täytyy tehdä totta kai kestävästi ja kalakannat huomioon ottaen. Pilkkiminen ja onkiminen kohdistuu kalalajeihin, joiden kalastus on hyväksi sekä kalastajille että luonnolle. Kalastushan on ympärivuotinen harrastus ja siihen voi liittää muita ohjelmia tai päinvastoin. Meillä on paljon esimerkiksi talviohjelmia, joihin sopii kalastus oikein hyvin ja ilman muuta kesällä sen voi kytkeä vaikka tuonne melontaohjelmiin. Kalastustuote voi olla niin yksinkertainen kuin opas, joka vie kalastajat kalapaikoille ja neuvoo, mistä sieltä pyydetään ja miten sieltä voi saada kala. Sen kylkeen voi kytkeä toisaalta kokonaisen loman oheistuotteineen. Lisäksi meillä on palveluosaamista tuolla majoitus- ja ravintola-alalla niin paljon, että varmasti jokaisen vaatimustasolle löytyy sopiva. Meillä on täällä vaikka viikon jokaiselle päivälle eri kalapaikka, eli vaihtelua riittää.